Vielä taas kaikki ruudun toisella puolella. Tänään olisi jännittävä unboxaus tulossa. Eli me mennään syksyllä tässä naimisiin ja mähän ostin nyt sitten Kajalilta kaksi sekä miehelle että naiselle tämmöiset tämmönen wedding eli tommonen setti. Tuoksut molemmille. Ja mä äsken kävin hakeen tän paketin. Ja mä ajattelin nyt, kuulkaa sori, mikä tää on? Tietokone painaa kovasti. Kävin hakeen tän boksin hetki sitten postista. Ja mä ajattelin nyt aukasta tää teidän kanssa. Ja tämmönen ensituoksasu, että miltä meidän häätuoksut tuoksuu. Ja mä oon halunnut, mä rakastan tätä Kajali, eli Kajali. Se kirjataan siis aivan ihania tuoksu, mutta tosi monta niitä jo. Ja sit mä ajattelin, että mä haluun kyllä varmaan pari vuotta silloin, kun tää tuli tää wedding tämmönen setti. Oon halunnut ostaa nää sit meidän häihin. Ja nyt se päivä on täällä, kun pistin tilausta viikko sitten menemään. Mitäs tää aukeaa? Tää on paha. Nää on täällä nyt sitten. Ei ihan oikeesti. Eihän mä saa tätä koko laatikkoa auki. Kuista on nää vaikea. Tässä joutuu ihan käyttää voimaa. Ei joku. Ehkä mä aukasen pohjasta. Herres, ei kai tässä lue muuten mitään osoitteita. Se ei olisi kiva. Ei tarvitse tulla oven taakse koulutteleen kenenkään. Joo, niin. Yritetään nyt saada tää boksi auki. Se olisi tää ensimmäinen homma. Okei, tää nyt menee ihan raivokkaaksi tää touhu, mutta se on auki saada. Okei. Herras, tässähän tulee hiki. Okei. Voi äskettää. Ihanaa. Okei, eli tämmönen The Wedding Duo tuli nyt tämmönen boksi täältä. Ja sittenhän siellä tuli myös tämmönen tuoksu näistä. Tää on semmonen kesä setti. Maldives in a Bottle. Ylang Cocoa 20. Tämmönen Okei, pitäisikö tää vielä tästä nuuhkasta? Nuuhkastaan tää eka. Okei. Sitten vähän tuohon. Oi. On kyllä. Tää onkin hyvä. Joo. Tässä on rosmariinia, lemonia, karambolaa, banaanikukkaa, ylang ja kokosmaitoa. Sepä pieni. Joo. Joo. Ihan hyvä on tämäkin. Tosi tämmönen trooppinen tuoksu. Mut hei, nyt tähän tärkeimpään. Onpa täällä paljon fylliä. Herra jestas sentään. Tää tämä kokoinen paketti niinku tämmöiselle pikkuselle. Okei. Oh my god. Toivottavasti tää nyt ei häiritse tää tuoksu taas hirveästi mua. Kun mä nuhkuttelen sit näitä. Okei. Eli tässä on nyt sitten meidän häähajuvedet. Mä en kestä. Ihanaa. Toivottavasti nämä on hyviä. Mä en ole näitä haistanut koskaan. Että mä toivon, että nämä ovat hyviä. Mä kestä. Ei mä en kestä. Onpa suloinen tämmönen paketti. Tuossa lukee forever ever. From yet to. Ja tämmöset. Ois täällä nyt. Mihinkäs nää oli 50 milli. Siis mullahan ei oo tätä Kajalin tämmöstä niinku isoa. Mullahan on pelkästään näitä näitä pieniä tuoksuja hirveesti. Mut nyt kerrankin mulla on tämmönen jäätävän kokoinen leili. Mä en valta odottaa. Toivottavasti tää olisi hyvä. Jos tää ei oo hyvä, niin mä käytän tätä meidän häissä silti. No okei, jos tää nyt on ihan hirveä, ehkä mä en silloin käytä. Nyt mä toivon, että tää on hyvä.
Oh lord. Apua, mua jänskättää. Oh. Miten mä saan tän irti? Miksi mulla on tänään vaikeus saada asioita auki? Hyvin on paketoitu ainakin. Noniin. Okei. Eli tää on tää The Wedding Silk Santal 36. Ja tää on tää naisten versio. Tässä on okei, no mä... kattokaa, mä kestä! Oi! Onpas söpö. Tuossa on tää vähän vaalea. Onpas ihana. Tämmönen ihana. Kun on tämmöstä lasia, tämmöstä vähän huurettua lasia. Okei, ensimmäinen tuoksaisu. Okei, mä en haista vielä mitään. Okei, mä laitan sen nyt tohon. Alku on tosi hyvä ja miellyttävä. Ei mikään sellainen. Täällä on vanilja tuoksuu. Okei, joo. Joo, okei, tää alkaa muodostua tässä. Eli voisin sanoa, että tässä tuoksus on champagnea. Sopii juhlan tilaisuuden tuntuun. Joo, kyllä, champagne tuoksuu. On valkoista freesiaa. Sitten on pink praline, praliini. Mitä se nyt on? Okei, mä en kyllä tiedä. Onko se jotain karkkiasiaa? Praliini, kuulostaa siltä. Joo, ja sitten nektariinia. Sandalwood, eli santelipuu. Ja sitten on myös sokeroitua myskiä. Joo, siis tää on kyllä hyvä. Mä jotenkin ajattelin, että olisi vähän vielä jotenkin ehkä makeampaa, mutta toisaalta tää on kyllä tosi miellyttävä. Mutta en ole ihan varma, että voittaako kumminkaan noit mun lempparituoksuja. Mut joo, siis tää on kyllä ihan hyvä. Joo. Kyllä mä tykkään. Kyllä tässä tulee tämmönen tää on tosi kiva tää vaniljainen asia tässä. Ei ole liian semmonen tujakka mitenkään. Mut joo, tää on hyvä hei. Tää menee jatkoon. Nyt koira jotain huutaa omiaan tuolla. Mä nyt pystyn häntä palvelemaan tällä hetkellä. Okei, kokeillaan sitten tätä miesten tuoksua. Kiva, kun totta kai mä haluaisin, että Juho aukasis tän, mutta vai hitto, kun mun tekis mieli tuoksuttaa tätä jo. Ei se tajuu, että mä oon aukassut tän. Eihän. Mä aukasen tän sen puolesta. Mähän tän ostin. Nytkä siis. Eli tää on tää The Wedding Velvet Santal. Eli tää mun oli Silk Santal ja tää on Velvet. Ja tää on 3,5. Ja tässä on itse asiassa tämmönen samettinen tää pinta. Tää on kyllä aika kiva. Vähän nuuhkastaa. Joo, ei huomaa mitään. Tää on tämmönen musta. Ulala. Tämähän on kiva. Tuppa rakas. Joo, no niitä pahveja. Älä nyt rupea niitä riikkoa repimään siinä. Okei, mutta tää on itse asiassa aika tämmönen todella maskuliininen, ihana. Mä rakastan tätä näitten tämmöstä kuvioa tai tätä pullon tämmöstä mun mielestä on tosi tämmönen tulee tämmösiä kallisarvoinen fiilis. Mä pitää tätä. Okei, nuuhkastaa ensin nuuhkaisu. Taaskaan ei haise yhtään miltään. Kokeillaan toisen käteen. Pitäisikö mun ehkä... Mä laitan johonkin... Mä laitan tonne, ettei mä haise ihan mieheltä. Okei, tää on nyt vaikea. Mä en tiedä haiseeko tää. Ei, kyllä se on nyt itse laitettava. Mä nyt laitan tätä käteen. Ehkä mä vähän yritän pestä tätä ennen töihin menoa. Okei, joo, mielenkiintoista. Eli tässä on jasmiini... Koira alkaa möyriä. Mä pystyn katsoa sinne, mutta se alkaa hukkua. Eli tässä on jasmiini, noita
mitä ne on noi pedals, noita, mitä nää on? Siis kukan niitä, jotka tippuu. Lehtiä tai ei lehtiä. Kukan niitä, hei ihan oikeesti, eihän tästä tule yhtään mitään. Kukan niitä terälehtiä, se oli. Sitten on teen leaves, niinku teelehtiä, joo. Valkoista myskiä ja cedarwood, onko se setripuuta, ja benzoin, mä en tiedä onko se mikä suomeksi benzoini, en tiedä. Ja sitten on kans santelipuuta tässä myös. Okei, siis mä ajattelin, nyt brutaali arvostelu. Mä ajattelin, että nää olisi ollut vähän parempia. Tää on kyllä tosi raikas tää naisten tuoksu. Mä en ole hirveän hyvä näiden miesten tuoksujen, koska ei ole hirveästi kokemusta. Mutta tää on aika tumma tämmönen. Mulla tulee vähän mieleen ehkä joku tupakka tai joku savu ehkä enemmänkin. Semmonen niin kuin tulen savu. Ja sit kumminkin vähän joku pikkasen joku uimahalli, mä en tiedä mistä se tulee. Onko se toi benzoin? Tää on vähän savuinen tämmönen tuoksu. Ja totta kai nää nyt sitten... Tässä on myös joku makea asia. Mä en tiedä mikä se on. Tosi sellainen, kumminkin aika semmonen tasapainoinen tuoksu on. Joo. No mutta hei, näillä mennään. Susta tuntuu, että ne on tosi erilaiset tuoksut. No tietenkin kun on naisille ja miehille, mutta mä ajattelin, että tää olisi vähän jotenkin vähemmän ehkä savuinen. Kyllä tässä on semmoista pehmeyttä ja semmoista niinku lempeätä tuoksua myös. Semmoista jotain vähän jotenkin vaniljaisen tai semmoisen. Mä en tiedä mikä tässä nyt, onko se niinku toi jasmiini, joka tuo semmoista niinku keveyttä ja raikkautta tähän myös. Nyt se alkaa se savun katku vähän myös niinku hälvenee. No mut joo, okei. Hei, näillä nyt mennään. Ei muu auta. Katsotaan, kuinka Juho tykkää tästä. Mä paketoin sen oikein nätisti vielä takaisin. Hän ei tiedäkään, että mä oon tätä nuukkutellut jo etukäteen. Okei, nyt joo. Tässä on nyt tuoksut tuoksuteltu. Ja ihan olen siis tyytyväinen todellakin, mutta joo, tää on kyllä tämmönen, musta tuntuu, että tää on kyllä tämmönen tosi monikäyttöinen tuoksu. Joo, että semmonen niinku ihan päivällä voi käyttää. Joo, et ei oo mikään semmonen, todellakaan mikään iltatuoksu, ei. Et enemmänkin semmonen niinku keveemmän tyylinen. Okei, onpa jännää, joo. Jännittävää. No mutta hei, näin mennään nyt sitten. Ja ei kai muuta. Ei muuta. Kiva kun katsoitte tämän videon. Tää oli varmaan aika tämmönen nopea. Varmaan meni puoli video siihen, että yritin aukaista pakettia. Mutta kyllä mä näistä tykkää enemmän, mitä näitä tuoksuttelee. Tuntuu, että aina ensimmäisen kun vähän haistaa on silleen, okei, ai tämmönen tää on. Jotenkin ei niinku mielikuvat ehkä sellainen niin kuin me yksi yhteen. Kyllä mä alan tykkään näistä. Ja sit mitä enemmän näitä tuoksuttaa, sit tulee enemmän just semmosia niin kuin sit myöhemmin. Sit kun käytetään näitä hääpäivänä, niin että tulee semmonen ihana tunneside sit siihen niin kuin tuoksuun. Ja sit jotenkin palaa takas niin kuin siihen tiettyyn hetkeen ja päivään. Sitä odotan, että kehkeytyy semmoset tuoksumuistijutsukat, että sit pystyy muistelemaan meidän ihanaa päivää sitten. Mut joo, hei, kiva kun katsoitte tämän videon. Ja tykätkää ja kommentoikaa, jos haluatte. Ei oo pakko, mutta saa. Se olisi erittäin kiva. Ja nähdään sitten taas ensi kerralla. Heippa!